Eli psykoterapeuttiset valmiudet opintokokonaisuus on 30 opintopisteen arvoinen ja se on suunniteltu Valviran vaatimusten mukaisesti ja tämä koulutuskokonaisuus antaa sinulle valmiudet hakea jatkamaan varsinaiseen psykoterapiakoulutukseen. Tämä yleensä vaaditaan sinne pohjalle ja aika usea terveysalan ja sosiaalialan ammattilainen, vaikka heillä on jo sitä kokemusta siitä työskentelystä ja ihmisen kohtaamisesta, hakeutuu siitä huolimatta tähän koulutukseen, että he kokee, että ei kuitenkaan ole riittävästi välineitä, että he haluaa laajentaa ja syventää sitä omaa osaamista. Ja tässähän on pääpaino hyvin vahvasti myös tietenkin mielenterveyden häiriössä ja niiden oppimisessa ja kuinka kohdataan erilaisia asiakkaita ja potilaita ja ennen kaikkea sitten myös vuorovaikutuksen taidoissa ja kohtaamisen taidoissa. Että, koulutus koostuu teoriapäivistä, sen voi hyvin käydä työn ohessa ja yksittäiset teoriapäivät niin on yleensä kerran kuukaudessa, päivä tai 2 päivää peräkkäin. Psykoterapia-valmiuskoulutus kestää yleensä noin vuoden verran. Eli siinä on 20 teoriapäivää